päättyivät, niin NHL:ssä pelataan vasta välieriä ja katsokaataanpa kuinka siellä Esa Tikkanen Edmontonissa touhuu. Ensimmäisen ottelunsa Minnesotalle 1-3 hevinnyt vaaleaasuinen Edmonton ryhdistäytyy toisessa kohtaamisessa. Esa Tikkanen ja varsinkin tsekkoslovakian Petr Klima kunnostautuivat pistetehtailussa. Tässä Klima tekee toisen maalinsa ja vie Edmontonin 2-1 johtoon. Esa Tikkanen ei pelissä tehnyt maaleja, mutta antoi 3 maalisyöttöä. Tässä Tikkanen saa kiekon laidasta Linsemanilta, jatkaa Klimalle, joka hattu tempullaan johdattaa Edmontonin 7-2 voittoon. Otteluvoitot Minnesotaa vastaan ovat nyt 1-1, loppuotteluun pääsee 4 voitolla. Seuraavat 2 ottelua pelataan Minnesotan areenalla. Toisessa välierä parissa Boston pelaa Pittsburghia vastaan ja Boston johtaa otteluvoitoin 2-0.